Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, koulutuspolitiikasta muutama sana. 2200 koululaista vapautetaan ruotsin kielen opetuksesta nyt tehtävällä ratkaisulla. Tämä on ilmeisesti joku alueellinen kokeilu, ja tästä voi syntyä laajempikin kokeilu. Eli 2200 koululaista saa vapautuksen ruotsin kielestä. Sitä en tiedä, tuleeko jokin muu aine tilalle. Siitä ei ole tietoa, esimerkiksi joku muu kieli tai joku toinen oppiaine, mutta näin kuuluu. Ja tämä lähde on Iltalehdestä.